Penkkipunnerus. Mitä on penkkipunnerus? Mitä tässä olisi syytä ottaa huomioon? Ja mitkä lihakset työskentelee penkkipunneruksen aikana? Mitä tässä olisi syytä ottaa huomioon? Ihan ensimmäisenä, kun käydään periaatteessa tähän makuulle, niin mä tykkään itse henkilökohtaisesti pitää aika lailla nenän korkeudella ton tangan. Sitten mä tykkään ottaa sellaisen sormien, käytännössä peukaloiden mitta tosta toisesta merkistä, jos katsoo keskelle tankoa, niin toinen merkki oikealla, toinen merkki vasemmalla ja peukaloiden mitta niistä, niin se käytännössä on silloin aika lailla hartioiden levyinen se ote. No mihin tässä kannattaisi sit erityisesti ottaa huomioon tai mihin tässä kannattaisi kiinnittää huomioon? Ennen kuin ymmärretään penkkipunnerustekniikkaa, niin meidän olisi syytä hyvä ymmärtää, että mitä penkkipunneruksella oikeasti mitataan tai mistä penkkipunnerus on saanut alkunsa. Penkkipunnerushan ei ole mitenkään luonnollinen liike ihmiselle, sillä me asetetaan lapojen väliin tällainen lauta, mikä sitten estää lavan ergonomisen tai oikeaoppisen liikkuvuuden. Ja käytännössähän tällä mitataan ainoastaan työntävien lihasten voimantuottokapasiteettia. Ala-asennossa kannattaa kiinnittää erityisesti huomioon siihen, että puristaa pikkurilleillä kovasti tankoa ja painaa sitten olkavarsia kohti kylkiä. Ja sieltä lähtee tangon ollessa tuolla rintalastan alaosassa, sieltä lähtee sitten puristavalla liikkeellä työntämään tankoa kohti suoraan ylöspäin. Monestihan sanotaan, että työnnä suoraan tänne kohti telineitä, mutta mä sanon, että työnnä kohti suoraan ylöspäin ja sit kun sä opit oikeasti punnertamaan kunnolla, niin se liike automatisoituu ja tavallaan siitä tulee ihan luonnollinen siitä liikeradasta, kun sä opit oikeasti työntämään isoja rautoja. Laitetaan vähän painoa tuohon ja katsotaan vielä sivusta kuvattuna, että miltä sen liikkeen kuuluisi näyttää. Yes. Eli tanko aika lailla nenän korkeudella, oikein mitta otettuna kahdesta merkistä oikealla ja vasemmalla. Ja sitten pidetään siinä kohtaa, missä se tuntuu kaikista kevyimmältä. Lähdetään siitä laskemaan kohti rintalastan tonne alaosaan. Ala-asennossa sitten puristetaan lujasti tankoa ja käännetään olkavarsia kohti kylkiä. Kuitenkin halutaan pitää sitten olkapäät mahdollisimman alhaalla. Lavat koko ajan kontrollissa. Sieltä lähdetään sitten työntämään kohti suoraan ylös. Ja niin kuin sanoin, niin se liike sitten automatisoituu, kun oppii työntämään isoja kuormia. Sitten taas toistetaan. Pidetään koko ajan lavat kontrollissa tuolla. Painetaan tavallaan niitä jopa penkkiä kohti. Sitten jos halutaan ottaa enemmän poweria siihen liikkeeseen, niin haetaan jalat mukaan siihen liikkeeseen. Käytännössä upotetaan jalkaterät tonne lattiaan ja haetaan sitten reisille se paine ja venytys. Ja sitten me saadaan keskivartalon kautta tuotettua lisää energiaa tuohon liikkeeseen. Ja kannattaa etsiä se oma sellainen hyvä kohta, missä tuntuu sellainen hyvä paine reisissä. Ja sitten tuolla tavallaan jalkaterältä lähtee se liikeenergia
tai sillä tavalla, että se kulkee sitten läpi tonne rinnan, kun sä saat työnnettyä jaloilta sen powerin, niin silloin sä saat käytettyä sen energian siihen ylöstyöntövaiheeseen ja se pikkasen auttaa siinä. Mutta jos halutaan podata ihan pelkästään puhtaasti kasvattaa rintalihaksia tai rintalihasten massaa, niin eli tullaan vähän sitten lähemmälle tänne kurkkua ja sillä me saadaan aika hiton hyvä venytys tänne rintalihaksiin ja se avaa nimenomaan sitä rintakehää ja sehän me halutaan pitää auki just nimenomaan siitä syystä, että rinta näyttää sitten kohkaammalta. Eli penkkipunneruksen perusasiat aika lailla hyvin paketissa siinä, mitä kuuluu ottaa huomioon penkkipunnerus tehtäessä ja kuinka sitten saa itse penkkipunnerustulosta kasvuun, niin se on nimenomaan se, että tekee sitä liikettä aktiivisesti ja keskittyy siihen tekemiseen. Se on kaiken A ja O, nimenomaan kun halutaan saada kovia tuloksia aikaan. Eli mitä kuuluu ottaa huomioon tehtäessä penkkipunnerusta? Se, että pidetään lavat yhdessä tuolla, painetaan niitä tonne kohti penkkiä ja sitten nimenomaan, jos halutaan työntää isompia rautoja, käyttää isompaa painoa, kasvattaa voimaa, niin otetaan sitten leg drivea myös mukaan. Mutta jos me halutaan kasvattaa pelkästään rintalihasten kokoa, niin sitten pidetään se tavallaan tuossa jatkuvasti kontrollissa itsellä se paino ja keskitytään nimenomaan siihen liikerataan ja supistukseen. Molemmissa kuitenkin huomioitavan arvosta oli se, että aika lailla samanlainen ote-leveys tehtiin sitten voimaa tai ihan podauspenkkiä, mutta hyvin erilaisia, löytyy myös erilaisia variaatioita tietysti ja aina, että millä tavalla tai se, millä tyylillä se treeniohjelma on rakennettu. Onko meillä tarkoitus rakentaa nimenomaan pelkkää voimaa, pelkkää lihasmassaa vai sitten molempia samanaikaisesti, mikä on ehdottomasti mun favorite. Et ei tarvi olla mitään pakkopullaa se tekeminen, vaan pystyy oikeasti niinku nauttimaan myös siitä tekemisestä. Ihan samalla tavalla kuin ruokavaliohommissa pystytään välillä tankkaamaan ja sen mukaan sitten räätälöidään ne ohjeet. Ei muuta kuin pidetään lippu korkealla ja mennään hyvällä meiningillä kohti tavoitteita. Let's go!